Ei oo kyllä yhtään tosta. Miten menee? Onks meillä siinä? Mä pääsen nostaa oikein maastoon. Älä laulu kertoo kumppanista, joka ei jätä pulaan. Siinä on turbo, se on punainen, vaan ei se kulje silti lujaa. Se menee minne käsken, se ei ole teinimanki. Vaan vapauden sille tarjoaa, vaikka hän syvempikin umpihanki. NCC eikä testiä, mun reittiä suuremmaksi. Tämän laulun aihe on tietenkin Toyota PJ42. Kesällä kun lähden ilman kattoa karttailemaan, ajan satamaan torille, niin alkaa tunteet kuumenemaan. Ja saatan saada kyytiin, joskus tytön, joskus kaksi. Ja silloin jätkällä kadulla tällä saattaa käydä flaksi. En kaipaa hotelli, en yöpaikkaa tarvi etsiä. Sillä konepelti siinä lämmin on ja vielä Suomessa riittää metsiä. Puskurit siinä rautaa on ja ne kestää vaikka astuu. Ja jossain ojan yrityksessä saattaa paikat kastuu. Tytöltä naapurin tai hoitajalta kirjastonkin. Mutta varmaa on, että katiskastani aina saalissa on. Ei riitä resepti kalamiehen, puntaroi joka sinti. Sillä pinssillä sen mä ongin, vaikka jään alta traktoriin. Voittamisen tekniikka on kuva, kun sulla pedaalissa kuulta nappua, niin on pitää mitäkin painaa. Peijillä kun ajelee ei jää matka puolitiehen. Sillä ojan pohjasta tempaisen, vaikka itse transitmiehen. Ei tarvis selitellä, juna myöhästelee miksi. Jos 4-2 valjastaisi Pendolinon veturiksi. On vaikea autoteollisuuden enää pistää paremmaksi. Kun vertailukohtana on Toyotan PJ42.